Moikka ja tervetuloa meidän vuoden ensimmäisen Safkaa-jakson pariin. Me ajateltiin starttaa tämä vuosi sillä, että me jaetaan teille 5 erilaista helppoa, arkista, nopeaa reseptiä, joiden tekemiseen menee ehkä semmoinen 10-15 minuuttia. Meidän lapsiarki voi olla välillä aika hektistä, kaikki ollaan pieni lapsi tietää sen. Lapsilla saattaa olla joko ihan huutava nälkä saman tien, kun me astutaan sisään meidän kotiin, tai sitten meillä yksinkertaisesti on niin kauheasti aikaa esimerkiksi tehdä semmoista 1,5 tunnin ruokaa täällä kotona arkena. Joten meillä on aika paljon erilaisia sellaisia tosi nopeita arkiruokia, mitä me ollaan totuttu tekemään meidän omassa arjessa. Ja me haluttiin jakaa niitä nyt myös teille. Ja meillä on näitä vielä aika paljon lisää, eli jos sä tykkäät tästä videosta tai tällaisien nopeiden arkiruokien vinkkeistä, niin paina videolle peukku ja kerro se vaikka kommenteissa, koska me mielellään tehdään tällaisia videoita lisää ja jaetaan teille lisää inspiraatiota teidän omaan arkeen. Ja mä haluan tässä kohtaa myös sanoa, että nää ei ole mitään semmoista kurmea settiä, vaan ihan tavallista arkiruokaa, mistä meidän perhe on tykännyt tosi paljon ja mitkä me ajateltiin, että olisi kiva jakaa myös teille. Me ajateltiin, että me otetaan ihan ajastin tähän mukaan, eli katsotaan ajastimesta, että kauan meillä oikeasti menee tehdä näitä ruokia. Mielikuvani on, että meissä ruuissa ei mene kauaa, mutta tarkistetaan se jokaisen ruoan kohdalla myös tällä ajastimilla. Ihan ensimmäisenä leikkaa vesimeloni. Sen jälkeen pese rukolat ja laita rukolat kulhoon. Salattiin tulee saksan pähkinöitä ja niitä voi ihan kevyesti murskata ennen kuin lisää ne tuonne kulhoon. Sen jälkeen lisää vesimelonikuutiot salatin sekaan ja sitten fetat. Lisää sen verran minttua, mikä sopii sun omaan makuun. Me laitettiin suurin piirtein pari ruokalusikallista. Sitten sekoitetaan oliiviöljy, sitruunamehu ja sitruunan kuori keskenään. Ja muistutan tässä välissä, että kaikkien näiden reseptien ohjeet löytyy tuolta videon alta. Lisää kans hieman pippuria ja sekoita öljyseos ja salaatti keskenään. Ja tää ruoka on valmis. Ja tähän vesimelonisalaattiin meni yhteensä noin 7 minuuttia, eli tää on tosi nopea tehdä. Ihan ensimmäisenä laitetaan keitinvesi kiehumaan ja kannattaa katsoa, että laittaa just sopivan määrän eikä yhtään ylimääräistä, koska tässä veden kiehumisessa menee kaikkein pisin aika kuin muissa toimenpiteissä tätä ruokaa tehdessä. Ja sillä aikaa kun tuo vesi kiehuu, niin leikkaa sipuli pieniksi kuutioiksi. Kannattaa myös leikata ruokaan tuleva tuorejuusto pieniksi kuutioiksi, niin se sulaa paljon nopeammin sit sinne kastikkeen sekaan. Ja voit leikata vielä pienemmiksi kuin mitä me leikattiin nyt tällä ohjevideolla. Mä tykkään avata myös noi tonnikalapurkit ja kaikki muutkin valmiiksi, niin sitten ei tarvi muuta kuin kaataa ja sekoittaa vaan ruoan sekaan. Sitten kun vesi alkaa kiehumaan, niin lisää keitinveteen makaronit. Ja ihan ensimmäisenä kuulata sipulit ja lisää sitten sekaan tomaattipyreen. Ja tässä kohtaa kannattaa varoa, ettei noin pala pohjaan, joten pidä pannu silleen sopivan lämpöisenä, ettei se ole liian kuuma, tai lisää makaronin keitinvettä sinne sekaan. Ja laita tuorejuustot aika alkuvaiheessa jo tuonne pannulle, niin ne kerkee sit sulaa. Ja ne tosiaan kannattaa pilkkoa paljon pienemmiksi paloiksi, koska meillä kesti vähän kauemmin aikaa noilla sulaa, mitä me oltiin ajateltu, joten niiden kannattaa olla vielä pienempiä kuin mitä meillä oli tässä ohjevideossa. Sitten kun tuorejuustot on ihan pikkasen sulanut, niin lisää joukkoon tonnikalat ja purista loraus sitruunamehua sekaan. Sä voit lisätä tuonne kastikkeeseen ton makaronin keitinvettä niin paljon kuin haluat, eli sä voit sillä säännöstellä sitä, että tuleeko siitä kastikkeesta vähän semmoista juoksevampaa vai kiinteämpää. Sitten kun nuo makaronit on valmiit, niin valuta vesi pois ja lisää noin pastamakaronit tonne kastikkeen sekaan. Ja sekoita sit tosi hyvin keskenään. Ja tää ei vaadi mitenkään tän kummemmin muita mausteita, koska toi viherpippuri, tuore juusto ja se sitruuna on jo niin voimakkaita makuja, että ne riittää tosi hyvin. Ja meillä meni tässä paljon kauemmin, mitä meillä normaalisti menee, koska mä mokasin ton keitinveden määrän ja laitoin alussa ihan liikaa keitinvettä, niin siinä kesti kauemmin kiehua. Et siinä pelkässä kiehumisessa meni se ensimmäinen 10 minuuttia.
tuntia, joten melkein tosi kauan ennen kuin me päästiin tekemään tuota itse ruokaa. Mutta ei tääkään mun mielestä mitenkään ihan hirveän pitkä aika ole arkena tehdä ruokaa. Ihan ensimmäisenä me alettiin pilkkomaan näitä kaikkia ainesosia, ja osa menee näistä pannulle, mutta osan voi suoraan asetella jo lautasille. Ja me laitettiin tähän meidän kulhoruokaan salaattia, tomaattia, sipulia ja avokaadoja. Me kuulotettiin sipulit pannulla ja lisättiin sitten tuollainen vuolukanapaketti siihen pannulle mukaan ja paistettiin niitä kanssa hetki. Sitten me lämmitettiin pakastemaissi ja lisättiin se tuonne kulhoon ja sitten me huuhdeltiin pavut ja laitettiin myös papuja tähän sekaan. Tämä voi periaatteessa tehdä niin, että voi valita joko nuo pavut tai sitten ne kanat. Ei ole missään nimessä välttämätöntä laittaa molempia ja muutenkin tämä on sellainen ruoka, että tässä on tarkoitus laittaa mahdollisimman paljon aineksia tuonne kulhoon ja sä voit ihan täysin valita itteni ainekset. Mutta meillä valikoitunut tällainen setti, mikä uppoo myös meidän lapsille. Paista tortilla pohjia pikkasen pannulla niin, että niistä tulee tuollaisia pikkasen rapsakoita ja sen jälkeen leikkaa ne tuollaisiksi pieniksi kolmioiksi ja asettelen ne kulhon reunoille. Me lisättiin tähän myös vähän kaurafraisea ja muutama mintunlehti. Ihan supernopea, helppo ja täyttävä. Ihan ensimmäisenä laitetaan pastavesi taas kiehumaan. Sillä aikaa, kun se pastavesi kiehuu, niin kala voi alkaa jo paistamaan, koska tuossa tuorepastassa ei mene kuin semmoinen muutama minuutti. Sitten kun vesi kiehuu, niin lisätään tuorepastaveteen. Sitten kun sä oot paistanut kalan, niin sekoita joukkoon Cream Bonjour Ranskan kerma. Sitten kun pasta on valmis, niin kaada vedet pois pastasta ja ruoka on valmis. Me ei lisätty tähän mitään mausteita, mutta sit halutessaan tähän voi puristaa vähän sitruunamehua vielä päälle. Tässäkään ei oikeastaan mene kauhean kauaa missään muussa kuin tuossa veden kiehumisessa. Eli vaikka tässä meni noin 13 minuuttia, niin taas suurin osa tästä ajasta meni siihen, kun odotteli veden kiehumista. Me pilkottiin ihan ensimmäisenä sipuli ja annosteltiin valmiiksi valkosipulin kynnet, mantelijauhe ja kookoskerma. Sipulit kuulotetaan pannulla ja siihen sekaan lisätään mausteet. Sitten kun sipulit on kuulotettu, niin heitetään pannulle mihu ja paistetaan se. Sitten kun mifu on paistettu, niin kastikkeeseen lisätään kookoskerma ja mantelijauhe ja annetaan kiehua hiljalleen semmoinen 5 minuuttia. Ja tämän voi nauttia sitten riisin tai leivän kera ja meillä tässä oli riisiä. Jos ei lasketa riisiä, niin tämän ruoan tekemiseen menee semmoinen 7-8 minuuttia ja riisin kanssa noin 14 minuuttia. No niin, siinä oli 5 erilaista arkista, nopeata, helppoa ruokaa, mitä me ollaan tehty täällä meillä kotona lounaaksi tai päivälliseksi. Ja ne on jo sellaisia, mitkä maistuu myös meidän lapsille, joten ne on meillä semmosia, mitä me tehdään sitä aika usein. Ainakin silloin, kun on kiire eikä oikeasti jaksa tai kerkeä kauhean kauan tehdä sitä ruokaa, esimerkiksi pitkän päivän päätteeksi. Ja noissa on mun mielestä ihaninta se, että suurin osa on oikeasti valmis alle 10 minuutissa ja niihin pisimpiinkin menee maksimaalisesti. Missä on semmoinen noin 15 minuuttia, mikä on mun mielestä tosi hyvä aika sekin. Ja jos tykkäsit tästä videosta, niin painakaa videolle peukku ja kertokaa se kommenteissa. Näitä löytyy lisää, joten mielellään tehdään lisää tällaisia nopeiden arkiruokien vinkkivideoita, jos te näistä tykkäätte. Ja jakakaa ihmeessä kommenteissa myös teidän semmoinen supernopea arkiruokaresepti, jos teiltä semmosia löytyy. Mekin erittäin mielellämme otetaan tietoomme lisää nopeita arkiruokia. Joten olisi tosi ihanaa, että jos jakasit sen.
sellaisen, jos semmoinen sulta löytyy. Ja kannattaa seuraa mua Instagramissa, koska siellä mä aina kyselen välillä näihin Safkaa-jaksoihinkin liittyen teidän mielipiteitä ja toiveita siellä storin puolella. Joten jos haluat vaikuttaa näihin, että mitä jaksoja täällä Safkaa-sarjassa on, niin kannattaa ottaa myös Instagram haltuun, koska siellä paljon kyselen teidän mielipiteitä. Ja eipä tässä kummempaa, ihanaa loppuviikkoa teille kaikille ja me nähdään seuraavalla videolla. Moi moi! Tähän tuli taas nyt tätä granaattiomenaa, mitä me kokeiltiin pilkkoa eri tavalla, koska se aikaisempi oli vähän huono. Ja kommenteissa saa antaa vinkkejä, että miten te pilkotte granaattiomenan mahdollisimman vähällä suhteella.